Iloitse kimallus-hiuksistasi. Oikein mukavasti menee. Kokeillaanpa sitä. Mitä? Jakki makupala. Maito, tuore maito. Se tekee makupalasta niin maitoisan vanukkaan, niin verrattoman välipala. Kokeillaanpas nyt. Jakki tekee hyvää. Iso, väkevä moottori, tasauspyörästön luistorajoitin, polttoaineen esilämmitys ja entistäkin mukavampi ajaa. Uusi Toyota Hiace. Suomen suosituin. Toyotalta. Auta ajoissa. Osallistu Suomen Punaisen Ristin nälkäpäiväkeräykseen. Kuten talonpoikaismakkarat kautta aikojen, Atria talonpoikaismakkara valmistetaan runsaasta lihasta ja maustetaan perinteisesti. Kotoinen maku ja muhkea muoto tekevät Atria talonpoikaismakkarasta vertaansa vailla olevan ruokamakkaran. Monien mahdollisuuksien makkaran. Upea iltapala Atria talonpoikaismakkarasta. Olkaa hyvät. Maistuisi varmaan sullekin. Pojat kyyristyvät ja valkopukuinen pistoolimies heidän takanaan, punainen lamppu kädessään. Valmiit ja laukahtuvat. Ikäpolvesta toiseen on ASA tuonut uusimman TV-tekniikan hienoudet suomalaiseen kotiin. Ja tekee sen tulevaisuudessa. ASA. Mieti, kumpi on tehokkaampaa. Poimia tarjous kerrallaan vai ostaa kerralla kaikki perusostokset edullisesti. Rabatti on ratkaisu. Rabatti on uuden ajan varastomyymälä, josta saat samat tutut tuotteet aina halvalla. Hae hinnasto ja totea. Rabatti ja rahat riittää.